viimeinen katkelma, jonka aion lukea näin videolle. Äidin isäni Tapio Nousiaisen kirjasta Kristuksen kanssa kärsimys koulussa. Runo Alatien Kristus, sivuilta 120-123. Sanovat sinua Alatien Kristukseksi. Tiedäthän nuo tummapukuiset körttiläiset. Nuorena uskovaisena kuuntelin ylimielisenä heidän puheitaan. Noiden huivipäisten, virsikirjaa käsissään pyörittelevien ja niiskuttavien mummojen, jotka niin hartaina kuuntelivat pappiensa harvaan putoilevia sanoja. Minä hymähdin halveksivasti ja ajattelin, pyh vai Alatien Kristus. Lienevätkö nuo oikein uudesti syntyneitäkään nuo sanojat? Mutta minun Kristukseni on täynnä voimaa, rennosti ja itsevarmana. Hän nojautuu puhujapulpettiin, heristelee nyrkkiään, lyö kahta kämmentä, huutaa ja tuomitsee noita kurjia helvettiä. Noita niiskuttavia mummoja, tapakristittyjä ja noita pappeja, jotka tuskin ovat tehneet parannusta, jotka tuskin ovat uudesti syntyneet, joilla tuskin on pelastusvarmuutta, jotka eivät tiedä mitään henkikasteesta, kielellä puhumisesta ja profetoimisesta. Mutta minulla on voimakas ja äänekäs Kristus ja minä tahdon kulkea hänen kanssaan voittosaatossa. Sillä uskossaolohan on yhtä voittosaattoa, ilakointia, naurun remahduksia ja halleluja huutoja. Mitä ne puhuvatkaan ristintiestä, nuo niiskuttavat mummot. Tämähän on helppoa oikein voittokulkea. Naurettavaa puhua Alatien Kristuksesta. Se on vain noiden muotojumalisten, noiden nimikristittyjen tekopeliä. Ne yrittävät kätkeä sen alle muotojumalisuutensa. He saavat vain tuota alituista laulua vaivaisesta ja kurjasta syntisestä, kun eivät uudesti syntymättöminä tiedä mitään todellisesta voittoelämästä. Kului vuosia ja Jumala katsoi miestä hymyillen taivaasta, lieneekö hänen suupielessään ollut pieni ivahinen. Hän katsoi papereitaan, antoi käskyjä enkeleilleen, vieläpä saatanakin, joka oli Jumalan poikien joukossa pujahtunut pääasiakuntaan, sai käskyjä Jumalalta. Korkeimman huulilta kuuluvat sanat. Pannaanpa poika pinteeseen. Lämmittäkää ahjo kuumaksi. Ai, miten paljon hänessä on kuonaa, miten paljon kieroa oksapuuta. Teroittakaa taivaan sirkkelit teräviksi, pankaa ahjoon hiiliä, puhaltakaa palkeisiin. Olkaa valmiit, sillä nyt alkaa koulu hänen kohdallaan. Hän saa nähdä, onko Kristus Alatien Kristus. Saatana, ole sinäkin valmis toimimiseen. Minä käsken sinua, hän olkoon sinun käsissäsi, säästä kuitenkin hänen henkensä. Sitten tuli kuin myrskytuuli, kuin vuoksiaalto, kuin lumivyöry tuli Jumalan kärsimyskoulu. Otettiin pois ystäviä, otettiin pois terveys. Mies joutui syrjään elämän valtaväylältä, kehumiset vaihtuivat pilkkapuheeksi. Mies huusi kuin Job, väkivaltaa, ei vastausta. Mies huusi apua, mutta ei ollut mitään oikeutta. Ne, joita mies rakasti, kääntyivät häntä vastaan. Jumala repi hänet maahan joka puolelta. Halleluja huudot vaikenevat. Mies katseli ympärilleen pelkkää tyhjyyttä ja pimeyttä. Hän parkaisi hädissään, missä olet sinä voittoisa ja äänekäs Kristus? Jota seuraavat ilakointi, naurun remahdukset ja halleluja huudot. Auta minua, sillä Baasanin härät piirittävät minua. Minun voimani ovat kuivettuneet kuin saviastian siru, ja sinä lasket minut alas kuoleman tomuun. Minun ystäväni ja läheiseni pysyvät syrjässä minun vitsauksestani. Missä olet sinä voittoisa ja äänekäs Kristus? Mutta ei vastausta, ei vaarinottoa, vain sysi pimeä ja hiljainen yö ympäröi huutajaa. Sitten kuului hiljainen ääni aivan vuoteen vierestä, aivan ahjon äärestä, jossa palkeet puhkuivat uutta tulta vietteihin. Ja ääni sanoi, tässä minä olen. Mies pinnisti tuskasta puolisokeita silmää. Hiljainen ääni kuului uudelleen, tässä minä olen. Mies kohottautui ja kysyi, kuka sinä olet? Olento hymyily ahjon loimossa. Hänen silmänsä välkeittivät surumielisesti, säälivästi, ymmärtävästi. Ja hän sanoi, minä olen Alatien Kristus. Olen kauan odottanut vuoroani päästäkseni sinun luoksesi. Mutta ihmisjoukot, kansansuosio, alituinen kiire, hurjameno, rukoilemattomuus, valvomattomuus, valhekristillisyys ovat ympäröineet sinua kuin pakkopaitaa, enkä ole päässyt luoksesi.
Hämmästyneenä kohottauduin vuoteestani ja kysyin, mutta etkö sinä sitten olekaan voittosaaton Kristus? Jälleen hän hymyili ahjon loimossa ja sanoi, tämä on voittosaattoa. Enhän minä ole koskaan ollutkaan äänekäs Kristus, joka itse varmana nojautuu puhuja pulpettiin, heristelee nyrkkiään ja tuomitsee vaivattuja helvettiin. Sinulla on ollut valhe Kristus mukanasi. Minä olen kärsivien ja vainottujen Kristus alatiellä. Siellä, missä kuullaan tuskan huutoja ja yön kauhut ympäröivät vaivattua matkamiestä. Siellä, missä ristin tie johtaa vuorten väliseen laaksoon ja ollaan alatiellä. Silloin minä lankesin itkien hänen jalkojensa juureen ja kastelin hänen jalkansa kyynelynä. Minä huusin ja sanoin, anna anteeksi sinä alatien Kristus. Juuri sinua minä nyt tarvitsen. Kukaan ei ymmärrä tuskaani. Kenellekään ei voi selittää asioitani. He pitäisivät minua hourupäisenä ja sanoisivat, mitä hullua? Miksi et iloitse, huuda ja ole vapaa? Naura nyt edes vähän. Taivaan tie on valoisa ja helppo. Sinäpä olet omituinen. Sano edes kerran, halleluja. Silloin alatien Kristus hymyili ja sanoi, mutta minäpä ymmärrän sinua poikani, sillä minä olen ollut samoissa tulissa. Olen koko ajan vartioinut ahjoasi ja odottanut, että huutaisit minua avuksesi. Minäpä autan sinua, tule syliin. Ja niin minä kierähdin vaivalloisesti ahjosta. Minä laskin paloarpia täynnä olevan ruumiin hänen käsivarsilleen. Tunsin, kuinka suloinen voide, oikein palamaöljy valui ruumiiseeni poistaen tuskat. Sitten hän siveli hiuksiani, hymyili ja sanoi, älä viitsi enää torua sitä tummaa kansaa ja niitä huivipäisiä mummoja, jotka puhuvat alatien Kristuksesta. Ehkä he tuntevat minut paremmin kuin sinä.